Tervehdys arvoisat katsojat. Mä nyt laitoin annoksen tässä vielä videolle, kun mulla oli tuo ryydistäminen viikon alussa. Ja kuitenkin joku kysyi, että millainen ruoka-annos siitä muodostui, niin tässä se on. Eli tuossa on sitä lihapataa, mitä eilen tehtiin. Ja sitten siinä on irtonaista riisiä. Ja sitten näitä vihanneksia, missä ei nyt tosiaan peruna eikä noita kaaleja, että onkaan tässä lanttua varmaankin. Ai satana, on muuten hyvää. Että ei se ruoan laatu ainakaan heikentynyt kuitenkaan. Ai pojaa. Tämän päivän lounaalle annetaan tästä 5/5.